vuorossa Maxi 1 radalla on Ransu, Sabendos, Ransu, Sanna Sinihalme Sievissä. 5.50 Sulo, 5.51 Piski, 5.52 Bette valmistautuu. Maxi 2 luokassa radalla lähti juuri Samueli Keiju ja Taina Markkula Kotkasta. 6.23 Tuuba, 6.24 Kiri valmistautuu. Seitsemän, 26 numero. Miten se ohjaa? Pitkä koira oli taas. Hei, ota mun liian. 7.26, hetkinen. Maxi 3 radalle paluu. Anna Laakso, teillä olisi lähtövuoro siellä. Ja jos Anna ei löydy, niin sitten pistää 7.27 kaapamatka. Paluu tuli siellä, hyvä. Outside. Ja Maxi 3 radalla valmistautuu 727 Kaapo, 728 Tessa, 729 Tollo. Ai niin, miksi? Maxi 2 Portugalin vesikoira Tuuba ja Anna-Riikka Hartikainen ATT:stä. Valmistautuu 624 Kiri, 625.